Hyvää iltapäivää minunkin puolesta Heikki Uimonen, populaarimusiikin tutkimuksen professori täältä Sibelius Akatemiasta. Talon omaa väkeä, siis koulutukseltani etnomusikologia. Täällä pitäisi olla todennäköisesti mun siinä hieman tälleen grandioisesti nimetty musiikin tutkimuksen erityiskysymyksiä, mikä on teemana tavattoman laaja, kuten tuossa Tuirekin jo aluksi mainitsi, partituurit ja Maria siellä mainitsi lasten esittämän populaarimusiikin ja sen tekijänoikeudet. Mä nyt ajattelin tässä kertoa hieman, mitä tämä on kulttuurisen musiikin tutkimuksen lähtökohdasta, jo ihan sitten läheisesti tietysti liittyy vähän toisen tyyppinen tutkimus, kuten arkisto, tutkimuskenttätyöt ja ennen muuta tallennettuun ääneen liittyvä problematiikka. Osin myös historian tutkimus, tuolla on hieno kuva seinällä, en ole toistaiseksi saanut itselleni sitä selitettyä, että mitä se merkitsee. Siinä on vanha fonografimainos vuosisadan vaihteesta. Siinä lukee pääasioimisto, viittaakohan se sitten tuohon kuvaan sitten, mutta kuvatko nyt tässä tätä aiheen problemaattisuutta tuo kuva. Sanotaan, että ei ole ollut olemassa kulttuuria, jossa musiikkia ei jossakin muodossa ole esiintynyt. Tämän todistaminen voi olla tietysti tavattoman hankalaa, mutta tietysti se on hyvä pitää mielessä, kun tiedetään, että äänentallennusteknologian vaikutus eri musiikkokulttuureihin on tapahtunut oikeastaan pääasiassa viimeisen 100 vuoden aikana. Tämä ei tietenkään missään tapauksessa vähennä tämän käsiteltävänä olevan aiheen tärkeyttä täällä, mutta historiallisesti ajateltuna kuitenkin on varsin ohuesta kerroksesta kyse musiikin historiasta, johonka liittyy läheisesti musiikin kulttuuriset merkitykset. Musiikin kulttuuriset merkitykset muuttuvat, kun ääni siirretään paikasta toiseen. Tämä on tietyllä lailla meidän edustamani tutkimusalan puolella varsin tämmöinen keskeinen käsite. Tästä on hyvä esimerkki, varsin aiheellisesti kysytty, että onko Mozartin tai Sibeliuksen musiikki eri asia sinfoniaorkesterin kanssa tarkkaavaisesti kuunneltuna tai taustamusiikkina kahvilassa. Kuuntelijan ja musiikkikulttuurien kannalta tämmöinen ero voi olla merkittävä tekijäoikeuksien kannalta, tietysti molemmista on maksettava korvaus, kuten tuossa aikaisemmissa puheenvuorossa kuulimme. Musiikin merkitysten muuttumisen kannalta tämä on tietysti varsin olennainen asia, ja tämä koskee yhtä lailla elävän musiikin tallentamista ja sen käyttöä kuin sitten arkistomateriaalin käyttöä myös. Tuossa Maria Rehbinder mainitsi varsin aiheellisesti tekijänoikeuksia koskevasta keskustelusta, jonka mukaan ne ovat kehittyville maille epäreiluja. Tämä on varsin tuttu teema. Aihe todellakin muuttuu huomattavasti monimutkaisemmaksi silloin loppukäyttäjien ja musiikin tutkimuksen kannalta, kun toimitaan globaalisti eri kulttuurien ja uusien tallennusvälineiden kontekstissa, joihin usein liittyy varsin vahvasti taloudelliset intressit, mutta tietysti myös tutkimuseettiset käsitykset ja pohdinnat. Historiallisesti tästä on musiikin tutkimuksessa ja musiikin historiassa varsin viljelti esimerkkejä, vaikka niin kutsutun maailmanmusiikin kohdalla. Tietääkö kukaan, mikä on maailmanmusiikin historia, missä maailmanmusiikki on keksitty? Maailmanmusiikki on keksitty vuonna 1987 lontoolaisessa pubissa, kun äänilevyteollisuuden parissa toimivat henkilöt halusivat luoda jonkinlaisen myyntikategorian musiikille, joka erosi länsimaisesta populaarimusiikista, jotta äänilevyn ostajat osaisivat suunnata oikealle laarille. Tämä on näin yksinkertainen asia. Paitsi että se ei ole, koska siis world music-käsitteen taustalla on kuitenkin yhdysvaltalaiset musiikin tutkijoiden innostus, jotka 60-luvulla alkoivat pohtia sitä, kuinka tuoda monimuotoinen musiikki laajempien kulttuurien ja kuuntelijajoukkojen ulottuville. Samalla haluttiin korvata 50-luvulla syntynyt kömpelö etnomusiikologian termi ja kiinnittää huomiota siihen, kuinka musiikilla tuohon aikaan viitattiin, kun puhuttiin musiikista, viitattiin ainoastaan länsimaisen klassiseen musiikkiin, joten siihen rinnalle haluttiin tuoda sitten toisen tyyppinen käsite koskemaan muun tyyppisiä musiikkeja.
käsitteen määrittelylle oli ehkä hieman tarvittakin, sillä saman aikaan ei-länsimaisesta musiikista käytettiin tällaisia käsitettä kuin primitiivinen, eksoottinen, tribaali, etninen, folk ja traditionaalinen, tämän tyyppisiä asioita. Joten tästä voidaan tulla siihen tulokseen, että tällainen yleinen käsitteen määrittely, teknologia, tutkimus, mutta myös kaupalliset intressit on vahvasti vuorovaikutuksessa toisessa kanssa myös tässä asiassa. Mitä nämä haasteet sitten ovat taiteelliselle, tieteelliselle tutkimukselle, musiikin tutkimukseen liittyvä kenttätyöetiikka ja oman toiminnan reflektointi nousee nykyaikana varsin arvoon arvaamattomaan, pohditaan mediaympäristön muutosta, kansanmusiikin tutkimuksen, etnomusiikologian tai kulttuurisen musiikin tutkimuksen tutkimusaloihin on tietyllä lailla sisäänkirjoitettuna tutkijan ja kentän välinen suhde, jota reflektoidaan tutkimuksen edetessä. Eikä tämä koske ainoastaan tieteellistä vaan taiteellista tutkimusta, vaan myös muusikkoutta ylipäänsä, johon me täällä ihmisiä Sibelius Akatemiassa muusikoita koulutetaan, ja tähän liittyen tietysti eettiset kysymykset on varsin keskeisiä. Sanotaan, että tutkija saa haastateltavan ajattelemaan sellaisia seikkoja, joita tämä ei ole koskaan aiemmin ajatellut. Tämä pitää jossakin määrin paikkaansa, ja ehkä nykyisessä mediaympäristössä tallentamisen ollessa vaivatonta ja huomaamatonta yhtä lailla musiikin toistaminen ja sen asettaminen lähes kenen tahansa kuunneltavaksi ja minne tahansa. Näin hieman dramatisoidusti ilmaisten, niin muuttaa tyystin musiikin alkuperäisen käytön kontekstia tai parhaassa tapauksessa luo sen rinnalle kokonaan toisen. Tästä on 80-90-luvun populaarimusiikissa erittäin hyviä esimerkkejä muun muassa Paul Simonin tuotannosta. Toiselta on osoittautunut, että tutkimusten tulosten ja aineiston saatavuus on kannatettavaa erityisesti soivan äänen kohdalla. Taiteellista tohtorin tutkintoa tekevät jatko-opiskelijat ovat tuoneet työtään esille nettisivuilla. Samalla tavalla lyhyt videopätkä havainnollistaa tehtävätyötä huomattavasti paremmin kuin tehtävätyön kirjallinen kuvailu. Tämä ei tietenkään tarkoita sitä, että videointi jollain tavalla korvaisi tarpeen kyetä verbalisoimaan omaa tutkimusprosessia tai sen tuloksia. Ehkä kyse on enemmänkin siitä, että molemmat esitystavat sitten tukevat tällä tavalla toisiaan. Joten koulutuksessa olisi otettava huomioon ja pidettävä huolta siitä, että aiemmille sukupolville, että aiemmat sukupolvet ja heidän oppimansa seikat eivät yliopistojen opinto-ohjelmien muuttuessa ja kaventuessa musiikin tutkimuksen osalta ole enää itsestään selviä uusille sukupolville. Tämä nyt täytyy saada hieman korkeakoulupolitiikkaa tähän loppuun, koska se on mielestäni tärkeä asia. Sillä tämä yhdistettynä muuttuva mediaympäristöön asettaa haasteita avoimille tieteille ja epäilen vielä tulevaisuudessa entistä enemmän. Tässä hieman etnomusiikologin ja kulttuurisen musiikin tutkimuksen historia ja nykyisyyttä, ja toivottavasti tulevaisuuden suhteen sitten saadaan näihin asioihin selvyyttä tuossa iltapäivällä. Kiitoksia.